erittäin iso tervehdys, rakkaat katsojat. Se on kuulkaa semmonen homma, että minä sain saappihin leiman. Se on nyt katsastettu, eli se on rekisteröinti katsastettu. Ja nyt näette, että mulla on täällä tällaiset finnilliset kilvet, niin mä otin ja tilasin finnittömät kilvet. Ja tähän tuloo alkuperäiset kilvet, koska se on mun mielestä ehdottomasti tämän auton ikää kunnioittava homma. Se on mun mielestä niin kuin aivan synti, jos tällaisia finnillisiä kilpiä pitää. Mä itse asiassa, mä sen ryssiin tuon homman. Ja muuten, täällä on nyt tosiaan sitten, mä oon aika kovasti nikkaroinut näitten kanssa. Mä näytän ne katsastustulokset, mitä sieltä näkyi, minkälaiset jarrut tuli. Eli mulla käsijarruista pomppas ja päästöistä. Ja täällä näkyy räpyläjälkiä, on meinaan konepelti ja osan myöskin kerran aukaassu. Mulla tuhraantui huomattavasti enemmän tähän aikaa kuin mitä niin kuin olisi ajatellut. Nuo käsijarrut suoraan sanottuna on aika lailla niin sanotusti niin kuin katti. Sellaiset, että otti kyllä niin kuin ihan luonnon päälle, täytyy sanoa. Mulla on tuossa sellainen homma vielä tekemättä, että mä meinaan vaihtaa nämä tuulilasin pyyhkien sulan varret eri mallisiin. Mä laitoin tähän uuden sulan, mutta mä haluaisin laittaa tähän eri mallisen sulan sen takia, että tämä toisen puolen varsi ei ole ihan niin hyvässä kondiksessa kuin tuo toinen. Elikkä nyt mä näytän sen verran tästä hommasta. Täällä näkyy, että tänne konetilaan on ilmestynyt uusi kaasutin. Tää ei ole uusi, vaan tää on siitä 900 saapista. Tämä saappi kävi pikkuisen huonosti ja siinä oli seokset pielessä. Eli tämä kaasutin oli tuossa ja nyt siellä on tommonen. Nää on erilaisia osittain. Näissä ei ole yhteneviä osia. Periaatteessa nää sopii samaan paikkaan ja sitten tuo täällä sisällä oleva se kumikalvo, niin se sopii keskenään tuonne noin. Ainakin se näytti kovasti siltä. Mutta muuten nämä on aika lailla niin sanotusti erilaisia siinä mielessä, että tuo kaasutin, mikä tuolla on, niin siinä... Oho. Nyt tämä kaasutin on tässä ylös alasi. Niin tässä kaasuttimessa ei ole mahdollisuutta säätää tästä läpitte neulaa, eli niin sanotusti kun täältä näin katsotaan ja nostellaan, niin tuolla liikkuu tuo neula, eli pääsuutin, ja sitä suutinta piti säätää, että sai nuo seokset oikeanlaiseksi, ja nyt mulla oli ongelmia tämän kaasarin kanssa. Itse asiassa tämä on vähän hankalampi säädettäväksi kuin tuo toinen, koska tässä on niin, että täältä ei saanutkaan säädettyä sitä. Mä luulin, että sitä neulaa saa liikuteltua edes takaisin, mutta se olikin mulle yllätys, että tuota neulaa ei saanutkaan liikuteltua. Mä en tiedä, onko tämä niinku vähän erilainen kuin... Niitä on semmoisia, että tuon neulan pystyy liikuttamaan, mutta jostain syystä tässä nyt ei ollut semmoinen, että tuota neulaa olisi pystynyt liikuttamaan. Se on niin kuin vaan yhdessä asennossa. Eli olisi pitänyt ottaa tämä kohokammio pois täältä ja koputtelemalla liikutella tuolta sitä suutinsysteemiä sieltä. Ja tässä oli semmoinenkin homma, että tämä ryntäili tämä kaasutin jostain syystä. Mä en tiedä, mikä siinä oli pielessä, mutta nyt... Tämän kaasuttimen pohjassa, tämä on ihan muuten samantyyppinen toimintaperiaate, mutta tämän kaasuttimen pohjassa, tuolla alla, keskellä pohjassa, on mutteri, jota säätämällä, ruuvaamalla, kun auto on lämmin ja tyhjäkäynnillä, kierrokset siinä 8500, tyhjäkäynnillä, tiiva 1000, niin siitä pohjasta, kun ruuvaa, auton antaa käydä, niin sen kuulee ihan selvästi, kun auto alkaa käymään paremmin, niin sillä säädöllä saa tehtyä seoksen laihemmaksi taikka rikkaammaksi. Eli
niin laihalle kannattaa säätää katsastuksen, että se vähäsen ehkä jopa nykii tuo auto. Nimittäin tämä alkaisi vähän nykimään ja mun piti säätää sitä pikkusen takaisinpäin. Mutta testitulokset saatiin aika hyväksi. Eli nyt täällä on 900 saapista kaasari, joka toimii oikein hienosti. Tuolla keskellä kasassa, puukasassa peitettynä on muuten Drifting Transitin moottori ja vaihteisto. Ja sitten ennakon mä tarkistin. Mä joudun ennakon sen tarkistamaan ja se on nyt 20 on se astetta se ennakko tällä hetkellä. Eli tässä näkyy nyt vanhat tulokset. Ja tossa näkyy nyt alhaalla nuo uudet tulokset. Eli niin kuin huomataan, niin nyt mulla on katsastuksen, uusintakatsastuksen jälkeen 0,4 CO ja se oli 5,9. Eli se oli aika korkea. Käsijarrujen säätämisestä mä en ota kyllä mitään kunniaa, koska niihin tulee aika paljon heittoa, mutta ne joka tapauksessa meni läpitte, mutta käsijarruissa on nyt ton verran voimaa ja siellä oli ton verran voimaa. Eli näihin tunnelmiin, tähän se mun aika on kulunut täällä, se on kulunut tähän saappihommaan. Mutta nyt se on leimattuna, minä otan sen käyttöön ja te jäätte jännittämään seuraavaa videota. Hei hei!